Katsomme nyt animaatioiden lisäämistä. Valitse kuva. Mene animaatiot nauhalle ja voit tässä avata animaatioruudun. Nyt valitsen sen osan tästä diasta, johon haluan jonkun liikkeen. Ja tästä voit valita näitä eri vaihtoehtoja. Ja jokaisella animaatiolla on tehosteasetus. Eli voimme tässä tapauksessa valita, mistä suunnasta lisäys tulee. Animaatioruudussa näemme tämän animaation pituuden. Tai vastaavasti voimme puhua tämän animaation nopeudesta. Katsotaan esikatselu taas. Suurempi merkitys animaatiolla on tällaisessa kuvassa. Käytin karttaa alustana ja lisäsin tähän maat. Se tehdään tällä tavalla. Ja jos haluan animaation, klikkaan tätä objektia ja valitsen tässä tapauksessa himmennyksen. Otan seuraavan ja klikkaan animaatiota. Ja näin voin toistaa tämän animaation. Jos haluan lisätä dioja toisesta esityksestä, voin valita yhden tai monta kerrallaan, kopioida näin tai komento C:llä. Menen tähän alkuperäiseen esitykseen, valitsen kohdan, mihin haluan nämä diat, ja valitsen komento V tai liitä. Jos jostain syystä en halua näitä käyttää, mutta en myöskään halua poistaa niitä esityksestä, voin väliaikaisesti piilottaa. Nyt tämä dia ei tule näkyviin, kun käynnistän tämän esityksen. Ja esityksen käynnistät täältä. Joko alusta tai valitse joku tietty dia ja valitse nykyisestä diasta. Jos haluat tulostaa, voit täältä valita minkälaisia tulosteita haluat. Tässä on koko sivun diat. Voit valita kuinka monta dia mahtuu samalle paperille. Voit valita muistiinpanosivut täältä. Jos et halua kaikkia kuvia, voit valita alueen ja lisätä myöskin yksittäisiä. Ja voit selailla, mitkä diat olet tässä valinnut. Vie kohdan alla voit muuttaa tiedostotyyppiä. Jos et halua, että omat muistiinpanot ja työkalunauhat näkyvät, kun aloitat esitystä, voit valita PowerPoint-esityksen. Tällöin esitys avautuu esitystilassa heti, kun kaksoisnapsautat tätä esitystä. Voit myös tallentaa muissa tiedostotyypeissä.